Hyvällä visiolla on voimaa. Harmittavan harvoin visioita on kuvitettu. Teetämme Erdogan asiakasworkshopeissa visiotarinoita. Lennämme patentoidulla aikakoneellamme 5 vuotta tulevaisuuteen. Laskeudumme yritykseen ja kuvaamme, mitä näemme, kuulemme ja tunnemme. Tarinat on huikeita ja ihmiset innostuu. Ja nyt on tekoäly otettu kuvitukseen, niin kuin huomaat. Kuvattua tunteen mukaan. Kuvitusta voi luoda heti ekasta työpajasta asti, eikä vaan lopputuloksesta. Tässä on Erdogan strategian fokukset kuvitettu. Kuvitaan nimenomaan fokukset, eikä vaan mitä kaikkea tehdään nyt, eli pelikenttää. Kuvitus jää mieleen. Kuvitus rokkaa.